näin Katajanna, Eurooppeli Turkissa on ohitse. Tappio tuli, mutta millaista fiilismat jälkeen? No, tappio jälkeen ei ikinä hirveän hyvä fiilis, mutta sen alkushokin jälkeen, mikä tässä nyt oli, niin kuin tietyllä tavalla, että annettiin 16 pinnaa eteen, niin ei me nyt päästy pelaa voitosta, mutta me pelattiin mun mielestä välillä oikein hyvää koripalloa. Että, aika armotonta oli, että jokainen pieni virhe olisi sitten sijoittuminen levypalloissa tai huono apu tai jotain muuta vastaavaa, niin kyllä kaveri rankasi siitä. Ja tätä on niin tasoisia vaiheessa, kun mennään Turkin liigan kärkeen ja mennään semmoiseen joukkueeseen, joka pystyy pelaamaan Euroliigan jengeä vastaan. Et, varmaan meidän pelaajille ja itselle niin paras mahdollinen kokemus, mitä tästä turnauksesta voi saada. Et yritetään parantaa sitä kotipeliä ja otetaan opiksi vielä ja vähän paremmin, niin katsotaan mitä se tapahtuu. No, jos ei tulosta katsotaan, niin varmaan oli kokemuksen aika hieno paikka tuolla pelaamaan tänne tämmöisen näkökulmasta. Siis maaotteluissa on ollut varmaan jossain Nokia-areenalla Israelin vastaan on ollut huikea tunnelma, mutta kyllä tämä menee ihan niin kuin kaiken kaikkiaan niin top 5 ja kevyesti. Et, niin aivan mahtava paikka, siis aivan huikea kulttuuri. Ja, kyllähän noin niin kuin jätkille on semmoinen, että pitää tulla pelaamaan näitä pelejä tämmöisiin paikkoihin. Niin aina tästä niin kuin oppii, että mikä ei oikeastaan enää sitä hätkäytä. Ennen peitosta puhuttiin, että tämä on Euro Giants Place ollut pari tuhatta katsojaa tähän mennessä ja tänään oli näkyy loppuun myytynä. Joo, siis mahtava juttu. Ilmeisesti ne tiesi, että Kataja on pirun kova joukko ja ne tarvii kannustusta. Et, hieno juttu, että sitä kaikki pelaajat toivottiin, että täällä on se tunnelma, mitä me on kuultu ja nyt päästiin nauttimaan siitä, että jos mä nyt väärin muistan, niin tää oli heidän pienin voitto tässä Euro Challengessa kotona, että jokainen pinna saattaa olla kuitenkin, niin kuin opittiin tuossa lohkovaiheessa, niin tärkein. Kyllä me yritettiin tehdä mahdollisimman pieni tappio siinä vaiheessa, kun selvisi, että hävitää. Kiitoksia. Kiitos. Alright, a tough Euro Challenge game today, but we all knew it was going to be that way. What are your thoughts of the game today? Yeah, I mean, that's a great team. I mean, we were going up against some of the best that we ever played all year, so... And for us, when you do that, you can't make a mistake, and we made a lot of mistakes, and they capitalized, and the final score shows everything. And a tough physical game, and you got a bit of a bruise over there for yourself to show off the game? Yeah, I mean, it's a physical game, but a little pain, no, nothing. You got to keep going with it and roll with it, so... And if you don't look at the results, I mean, of course, never nice to lose, but I mean, how does it feel to be playing in front of this sort of audience and crowd? It's an experience. It's something I probably take with me, tell my grandkids someday. I mean, it's quite a story. The people here, the atmosphere, you can't really explain it. You can't imagine it happening anywhere else, though. I mean, it's just amazing what they did here tonight. And for the last week, you've had 4 games in the last 8 days, but now I've heard the team gets a few days respite before the next game. Yeah, I mean, it's kind of nice to have a few days off, but I like to keep it rolling, though. I mean, I don't like being off the court. I'd rather be on the court, so yeah. But it'll be nice to... I need to rest up, so... Petri Virtanen, Joensuun Kataja Turkissa. Kova ottelu tänään. Millaista fiiliksi matsin jälkeen? No vähän kaksijakoiset, että Että ei tää nyt hirveen huono esitys meiltä ollut, mutta ei kuitenkaan parastakaan. Et siinä oli sellainen hyviä pätkiä niin hyökkäyksessä kuin puolustuksessa, mutta vastaavasti sitten oli taas niinku huonoja... Turha huonoja pätkiä, ei ihan päästy niinku siihen sille tasolle, mitä oltaisiin haluttu ja millä olisi niinku tosissaan pysty haastamaan heidät tänään. Vastustaja tuli vähän kolmas linko yhdessä vaiheessa, meni kolmas sisään ihan mistä vaan koko aika. No joo, kyllä se alkuhan oli heti suorastaan katastrofaalinen meille, että heidän tämä Dixoni pääsi niin sanotusti kuumaksi siihen alkuun ja taisi johtaa meitä 12-2 itekseen siinä alkuun. Mutta sen jälkeen me vähän saatiin rivejä kasaan ja päästiin siihen 10 pinnassa, roikuttiin se eka 10, mutta ei ihan tänään riitä. Jos sitten katsotaan vähän niinku tuloksen ulkopuolelle, että millaista on pelata tämmöisen yleisön edessä? No kyllä se mahtavaa oli, että oli mukava pitkästä aikaa, että kun on buuaukset, kun juoksee saliin. Et se on aina kyllä saa hyvän fiiliksen siitä, että oli hieno tunnelma. Että toivottavasti opitaan tästä taas ja otetaan mukaan seuraavan peliin. Ja tämä Katajan härkäviikko 4 peliä viikon aikana loppuu tänään nyt tähän ja Ulan mukaan pari päivää vapaata ennen seuraavaa tosi peliä. Joo, muutama vapaata, mikä tarkoittaa itselle sitten, että se vietetään kotona lapsen kanssa. Onko sekään sitten vapaata? Kiitoksia. Kiitos.